Videopäiväkirjan viimeinen luku Roomassa. Lähtöpäivän aamu. Vähän haikea olo. Pitää jättää ihanat Campo de Fiorin kulmat ja suunnata Toskanaa, mutta toisaalta suurkaupungin hälinässä 3 päivää on ihan tarpeeksi. Rentoutuminen altaalla kuulostaa tosi hyvältä. Täällä italialaiset tekee aamutoimia. Joku lakasee, joku vie roskia. Läheisessä talossa siivotaan selvästi jotain hotellihuonetta. Aamut on ihania. Kaikki tuoksut ja tää lämpö ja utuisuus aamulla on jotain uskomattoman ihanaa. 3 päivässä ollaan tehokkaasti nähty kaikenlaista. Fontana di Trevi, espanjalaiset portaat, Piazza Navona, Piazza del Popolo, Korkeisen puisto, Pietarin kirkko. Ja sitten ollaan vaan hengailtu ja nautittu Rooman tunnelmasta.